siltä alkaa näyttää, että minä olen seuraava. Siellä on virallinen valokuva ja siellä oli nätti tyttö, joka köytti minut näihin valjaisiin ja siellä oli toinen apumies. Siinä oli eteellinen ja tässä on meidän matkanjohtajamme, joka rupeaa näyttää yksisuuntaisen matkan ylöspäin. Liikaa vaadittu, mutta voidaanko me ottaa yhteiskuva? Ota ihmeessä. Mennään, tuolla on kuva ja siellä on hyvä järjestelmäkamera, niin kiitoksia. Mennään ottaa kuva. No niin. Seuraava potilas kehiin. Kyllä, siihen vaan kyytiin ja sitten ympäri. Ympäri. Eikö saa mennä taaksepäin? Oot sä hypännyt koskaan aikaisemmin? Olen. No, sovitaan, että meet sitten näin päin. Juu. On, että matkanjohtaja sitten sanoo nimensä. Poikila Jarkko. Tarkistetaan vielä, että naru on kiinni. Mitä sulla siellä on? Se on se passi. Se on... Tää on solella. Elikkä seipputulo. Käännä toinen. Okei. Muistaa Juha kuvata sitten. Sitten näin maa pienenee ja nyt ruvetaan näkemään niin Rovaniemen kaupunkia. Duumjunit soittaa tuolla alhaalla. Siitä, että lähtölaskusta sitten 3, 2, 1 menee, niin lähdet kaatumaan johonkin. Ja kannattaa ehkä yrittää vähän aikaa katsoa tätä korjaa, niin se ei heti kaadu siitä yli. Eli ei heti pistä päätä tonne taas. Tää vähän silleen... Siinä on jätkän kynttilä ja kuulemma päätepysäkki. Näyttää alaspäin täältä. Joo, nyt löystää tää. Joo. Varmistus tästä. Kyllä se ok, valmis. Kyllä. Niin, lähtölaskenta. 3, 2, 1, mene. Nähdään taas. Kiinni. Noin, Leukarintaan. noin, kohta oot maassa. Näin. Minä kiitän. Oliko se mistään kotossa? Yhtä hienoa kuin edelliselläkin kerralla. Loistava. Siellä kameran kanssa. Joo, tän jälkeen. Ja Ei niitä varmaan... kiitoksia matkanjohtajalle.